tällaista peliä. Watermelon, joo meidän... No, tavoite ehkä saada vesimeloni. Eli nimikko on vesimeloni. Tää tämmönen peli. Okei. Se on tossa 16. No tää on... Okei, 118 pistettä. No katkasin. No. Ihan sama. Mitä ihmettä? Oho, aika iso omena. Iso omena. No jotenkin. No vaikka tälleen. Kaksikymmentä. 6. 1. 12. 7. 12. Älä se tohon vaan. Ja nää turhimpit on kyllä turha. Oho, no tää on turhaa. Tääkin on turha. Tääkin on turha. Tää on vähän arvokasta. Tää on turhaa. Boing. Meillä on näköjään aubergine. Tää. Roittaminen. Gazi. Melejä. 20. 20. Noin. Dolvek. Rajut. Toipa. Kokonut. Tai mä en tiedä mikä, mut kokonut tuli. Meikäläinen voi heittää kaikki jutut tonne. Aina saatiin. Miksi tää jomi? 1. Dusi. Okei, me emme ikinut. Mulla on ollut täynnä noita rojuja.
Kaikki niinku pienet on jossain ihminen täällä. Vihdoin. No minkälainen paikka? No. Läävät. Mi... Mm. No niin. No nousee jotenkin automaattisesti ylös, en mä tiedä. Niin, niinku nousee automaattisesti. Niinku, en mä tiedä. En mä tiedä. En mä tiedä. Oho, sieltä nousee kunnon apesi. Greippi toi, mikä toi on? Kreikka vai? Ykköset sinne, kakkoset sinne. Ykköset siirräpä. No toivokkaat on. Mitä ihmet? Mä misklikkasin. Mitä? Sitä tulee asettu tälläkin tapaa hedelmiä. Onko se ihan sitten 11 kun me katsotaan miljoona kertaa misklikkas. Ehkä ton. Et se on täys tyhjältä, joka nousta pahasti. Sanotaanko? Noniin. Big things happening. 256. Big things is happening. Ei nähdä minua. Eiks tää ollut se? Rich. Okei, tää vois laittaa tän. Ja mä en ikinä laittaa sitä tonne. Aiko, kannatti sittenkin laittaa. Kannatti sittenkin laittaa. Yeah. Boing, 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 boing. Kokonut. Gogonad. Okei. 12 tuo. Mitä 2 tää. 10. 20. Mä. Ja mulla on idea. Tässä on niinku. Mä sanon. Mä katsotte. Jutun nopea. No. Niin. Mitäs katso? Eli kun mulla loppuu ne hedelmät. Niin. Kato. Et jos mä en tee mitään. Mulla tulee automaattisesti. Okei. No ihan. Hei perus. Bitch. Appelsines. Kasi sinne. Heti sinne. Se vielä ottais.
Kaset ovat niinku kallisarvoisia, noin mansikit ovat kallisarvoisia. Joo, on syytäkin olla. Okei, mitä ihmettä mä tein on? Mä en oo pitkään katsonut Minecraft-videot tai chat-videot. En mä tiedä. Voitais tehdä yhden kerran. Mä sanon sitten ihan sama. Tuohon 8, tuohon 2, tuohon 4, tuohon 8, tuohon 4, tuohon 4, tuohon 2, tuohon 1, tuohon 1. Gazi, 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 gazi. Tabii. Gazi, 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 gazi. O gazi, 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 gazi. Hetki. No, joo. Joo, appelsiini. Kummalle puolelle ja tästä tulee lisäyttiä. Ehkä pitäisi olla 15. 4, 6. Vaata. 1. No aika paljon pisteet, sanotaanko. Nyt iso omena. Hienoa. Ja, tää oli tämänpäiväinen watermelon juttu tai jotain ja nähdään seuraavan kerralla.